Janne ja tukejoukkueen futispelipäivä. Killa tänään 20.30. Jätkä saaressa. No niin, nyt päästään katsoa. Sä oot aivan hurmaava ihminen, vaatimaton ja rakastettava. Ai Lena. Janne Saarinen vieraksi. Joo, rauhoittukaa. Janne on tänään mukana. Tää on vaan hyvä illan peli. Hei, 3 minuuttia aikaa. 3 minuuttia aikaa. Haluaisit mun kuvaa? Joo, kuvassa. Hei, tervetuloa My Dayhin. Hei, ai niin, mun pitää... Mikä on kiire? No, mulla on radiolähetys päällä. Radiolähetys? Mä eikö radiolähetys? Mennään. Käy siitä oikealle. Haa! Sulla on uusi kamera ja kaikki. Siis mulla on pakko sanoa, että tiippaa, että mulla on niin paljon toi eilinen peli. Mä olin katsoa, että lauantaina olisi voinut mennä maaseen vähän haistelemaan fiilistä. Ei. En pärmälle. Kerkisi. Perjantai, kello 12.03 ja Janne täällä. Viikonloppua starttaamassa. Hei, onks sulla ikinä semmonen fiilis, että vähän niinku joku kyyläis sua koko aika? Ja sit sä katteet silleen, että mikä juttu, että ihan kuin joku niinku kattois. Mulla on tällä hetkellä semmonen fiilis, ja syy on ehkä se, että mä oikeesti tällä hetkellä kyylää pari lisäsilmää. Mulla on mun frendi Ilari täällä nyt mukana. Meillä on tämmönen poikienpäivä, kuvataan vähän maideet, kun tulee illalla meidän futismatsi, niin tää on jotenkin tosi jännittävää, tiedätkö, tuoda kaveri työpaikalle. Normaalisti mä annan täällä yksin puhumassa sun kanssa, ja yhtäkkiä täällä onkin joku toinen, niin katsotaan, miten menee. Mä huomaan, että mulla on sykkeetkin jotain ihan muuta, mutta koetaan rauhoittua. Laitetaan tällä hetkellä soimaan radioiden ykkösbiisi, joka on ylivoimainen, niin kuin nimensä kertoo. Kuumaa tässä ja perään sitten Tapsa Juha. Sitkeä sydän. Janne pitää seuraa tuonne 2 asti. Pidetään kiva päivä. Oi. On se ammattilainen. Tää on hauska, kun aina kun joku huutelee salkkareista, kun se on niinku ihan eka juttu ollut kuitenkin. Ja siitä on, se on 2015, eli siitä on kohta 10 vuotta aikaa. Niin edelleenkin se on hauskaa, kun joillekin se on niinku se Antoni, joka on jäänyt päälle. Niin sit se on porukalle silleen, että hei, jäikö sä äijä auton alle? Mitä äijä hengis, hei? Joskus oli just tätä juttua, että jotain tyyli tai joku ketään niinku ilkeä hahmo salkkareista, niin sitä tyyliä tulee jotain tappauhkauksia kadun silleen, niin. Niin kuin, että sä oot ihan perseestä. Siis, tai joku Aaro. Siis mun hulluin tarina on se, että kun mä olin muuttanut just stadiin, tai Hesoihin, mä olin tossa raitiovaunussa, ja mä olin silloin, mitä mä olin, 20, niin sit joku semmonen niinku vanhempi rouva alkoi osoittaa mua, ja oli silleen, että et vitsi, sä näytät niin huonoa esimerkkiä kaikille lapsille. Sitten mä silleen, että mitä? Silleen, että no kun sä käytät huumeita, että mä näin uutisissa. Sitten mä silleen, että ei. Sitten se oli silleen muillekin, että kattokaa taas se tyyppi, joka oli uutisissa, joka käyttää huumeita. Sitten mä joudun jäämään sitten sporapysäkin, että mä mietin, että mitä ihmettä. Niin silloin katsottiin, että se varmaan jäänyt sekaisin, että se oli niin kuin nähnyt, että mä käytän huumeita siinä sarjassa. Mutta sitten se oli silleen, että mistäköhän toi jo salee uutisista. Ja sitten nähnyt, että mä olin ihan silleen, maalaispoika tullut tänne näin. Ja, siis ihan jäätävää. Tässä on tämmöinen vartijakutsu. Tämä oli hauska juttu, kun mulla on vähän semmoinen keskittymishäiriö, niin sit kun täällä on tämmöinen, niin kuin, mä en nyt en viitti avata tätä, mutta tää on tämmöinen lippa, jota avataan näin. Niin yksi päivä mä löysin tämän ja mä olisin, että ei vitsi, että vähän tää on kiva. Ja samalla kun mä tässä puhuin, niin mä niin kuin räpläsin sitä joku 20 kertaa. Sitten tuohon tuli vartija koputtelee, että mitä oikein teet. Niin sen jälkeen tähän lisättiin tämä, että okei, se on vartijakutsu. Joo, sua varten. Ja sitten kun mun pitää aina olla jotain, kun nämä kuuluu tuossa lähetyksessä, niin sitten mä en voi tätä, niin sitten on pakko jotain muuta. Kato, täällä on luokkaretkiläisiä. Moi! Joo, ne käy täällä moikkailemassa ja tässä on niinku radiot alakerrassa ja sitten tässä on yläkerrassa on Helsingin Sanomat, Ilta-Sanomat ja kaikkea tommosia. Eli on täällä nähtävä. Joo, mutta mulla ei riitä mun kortti sinne ylös. Oh, joo. Mä oon joko ykköskerros tai sitten alaspäin. Joo. Tässä on biisi, joka sopii tähän päivään aika hyvin. Se on muuten Janne ja tukejoukkueen futispelipäivä. Killa tänään 20.30. Jätkä saaressa. Teflarit, Maradona kesä 86. Kello on vartti yli 12. Hyvää perjantaita. Onko sun nälkä? Joo. Nyt kyllä mennään kohta safkaan. Mennään safkaan. Jengenä kysyy, että mitenkä mä kerkeän käymään syömässä. Niin mä näytän sulle. Tässä kun tulee biisi, ja sitten tässä tulee mainokset, niin meillä on 7.20 aikaa hakea ruokaa. Lähdetään suorittamaan. Noni.
Taas juosta. Tää on niinku urheilu, tässä on työ. 7.20. Ootas, laitetaan tästä laitetaan herätyskello päälle. Ajastin. Nyt mä pelaan itselleni aikaa, mutta 7 minuuttia. Ja tää meillä on aikaa, että hakee ruokaa. Mennään. Tää on ihan hyvät töperötkin. Okei, minkälainen ihminen mä oon? Sano yksi positiivinen asia. Jos tulee mieleen kaksi, niin ei haittaa. Sydämellinen ja sanavalmis. Ja sit negatiiviset. Tässä voit leikkaa sit pois. Ei oo semmosia. Hän on liian vaatimaton. Hei, mut katsotaanko nyt toi meidän kokoonpano. Mä en oo sitä kerrinyt kattoakaan. Kise Jokinen tekee paluu. Toki Jokinen paluu, kova. Okei, okay. Onks täällä kaudella pelannut? Eikö se pelas ekan? Ekan peliä teki heti. Niin, ekan maali. Halonen, Mönkkönen, isäntä. Ani vaan nyt ilmoitti, että on pois. Kipeä. Ollut viikon kipeä, ei tullut terveeksi. Ei. Todennäköisesti Ville. Sä, Joonatan ja Ville pelatte 300 noitkaan. Siis meillä on tänään jotenkin tosi paljon pois. Niin jo. Turre, Roni on ollut meidän ne 20 kappaletta, niin. Kaikki pelit kokonaan. Koska ne on ollut se niinku puolustuksen muuri. Ja nyt kumpaakaan jo. Hei, eihän myös tajunnut tuota. Mm. Tuke on tänään pois. Okei, mut sitten. Meillä on aika kovat tyypit, tulee sit niitä tilanne. Niin. Mikko, ne on ollut ihan älytön tuolla treeneissä. Ehkä itse asiassa mä laitan täältä joku hyvä biisi. Minkä biisi sä haluaisit? Ootko sä Arttu Viskari fan? JVG? Laitaisi pelipäivän JVG. Laitaisi Gran Turismo. Sehän on hyvä biisi. Joo. Se on kaikkien aikojen kesäbiisi. Bissiltä sammumaton, näin se on vain. Kello jo 5 minuuttia vaille 2. Tää viikko hurahti vähän niinku läpi sormien. Janne ja Ilari täältä studiosta lähtee kohti killan peliä. Ja Keskitalon Juho, hänhän ottaa koppia heti tuossa kahden maissa. Ja Perälän Juha sitten 6 jälkeen jälkimahinoissa ja kahinoissa ottaa sut hellää huomaa ja syväilyä. Laitetaan nyt pelipäivän kunniaksi vähän JVG:tä ja Graappanaa. Tää on mun mielestä kaikkien aikojen paras kesäbiisi. Gran Turismo. Mä toivotan oikein hyvää viikonloppua ja maanantaihin siihen asti. Moikka moi! Tähän on hei tiukka biisi. Sitten lähdetään. Tässä on taas tämmönen niinku, mitenkö mä sanoisin, puolen tunnin päästä on maskiaika, niin... Eli taas juosta. Vuoden radiokanava, Suomi. Tossa on vuoden juontaja, Janne Saarinen. No, mä ehkä, jos mä joskus voittaisin, niin se olisi tän näköinen se palkinto. Ja me lähdetään nyt etenemään. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua kaikille. Alina, saatko aina näkyä videolla? Mä haluan tuohon sanoa moikka mun supertuottajalle. No oota, mä laitan nyt hienomman vaatteen. Käytä tää sitten. Se esittää. Mä en ite keksi, tai oikeesti, mä keksin niin kuin 80% mun jutuista ite, ja sitten loput 20% on tän supertyypin ansioita. Mennään. Hei Alina. Alina on mun tuottaja, niin... Ihan rehellisesti saat sanoa, että mitä mieltä sä oot musta? Minkälainen työntekijä, minkälainen alainen mä oon? No nyt tää tuli tosi äkkiä, mutta sä oot auringonpaiste. Sä oot meidän tiimin auringonpaiste. Wow, jokainen päivä on niin hauska sun kanssa. Sä oot aina hyvällä tuulella ja aina saat hyvää fiilistä meidän jengi. Hyvä Janne. Mä ihan herkistyn tässä, mutta saat sä sanoa jotain niinku pahaakin? Nyt se yksi negatiivinen. Niin no siis palautettahan sä et kauhean hyvin ota vastaan. Joo, hyvä viikon. Jos yksikkejä tehdään ja kuunnellaan Janne lähetyksiä, niin sitten menee aina pöydän alle istumaan. Siis, se on yksi pahimmista asioista, mitä on, kun meillä on sellaisia aircheck. Että me kuunnellaan lähetystä, joo. Niin oman äänen kuunteleminen on ihan karseeta. Mm. Että aina kun me laitetaan se lähetys päälle, niin mä menen semmoiseen koomaan ja sit mä vaan sanon, että ei. Ihan turhaan, koska sulla on aina hyvä energia, aina hyvä boogi. Kiitos näistä kaunista sanoista ja hyvää viikonloppua. Nähdään maanantaina taas. Lähdetään nyt kuvauksiin. Hyvää viikonloppua. Moikka. Hei, mentiinkö taas väärin? No mentiin, mutta keritään kattoo tässä näin nopea meidän puntti. Tämmönen puntti meillä on. No. Entä siellä olikin katsojakysymys? Yksi oli, että paljon nostat penkistä, sellainen kysymys. Ai joo, no kylläpä se sattukin jotenkin sopivasti. 150 kiloa. No joke. Jos ei olisi pelipäivä, niin mä näyttäisin, mutta mä en nyt ota riskejä. Mä oon kuullut tämmöisen, että ennen vaimariraja oli 100 kiloa ja nykyään se on 150. Ai saakeli, taas se kasvaa vaan. Mut sullahan ei ole mitään hätää. Niin, koska se 100 kiloakin on liian kaukana. Nyt me lähdetään Jannellua käydään hakeen pelikamat, sit lähdetään kuvauksiin, kuvausten jälkeen Jätkäsaareen. Eli yes, sir. Toivotaan, ettei kuvaukset myöhässä, koska nää aina vähän venyy ja joo. Mä oon sen verran vanha jo ja säki, että meidän pitää saada hyvät alkulämmöt. Niin. Totta, mut sä oot sen verran isosta tarjaa, että sä voit lähteä kuvauksista kyllä, jos tarve vaatii. Niin, siis mä mietin just, että
mä käyn ihan nopeasti, mutta mä vien tän nyt pakkaseen ja mä käyn vaihtamaan paidan. Missä se on enää? Aika hyvin ne lähti. Hei, mä menen ihan sekunti. Toto. En mä mennykään. Moi. Nähdään. Me ollaan menossa nyt Syke-elokuvan kuvauksiin. Ai niin, se oli Syke-elokuva. Joo. Mä olin kyllä silleen, että mennään Syke-kuvauksista. Ei kun mennään leffakuvauksista. Mä silleen, mutta se on molemmat. Tää on molemmat nyt samassa paketissa. Koska tulee? Saanko kertoa? No kun mä en edes tiedä. No. Tai siis kun mulla on nyt sillä tavalla, että vähän niin kuin tuossa sarjassakin, niin sit kaikissa näissä, niin mulle ei kerrota ikinä mitään. Koska mä vahingossa ehkä lipsautan ne. Niin sit mulle ei ikinä kerrota oikein. Välillä mä saan tietää, mitä me kuvataan, niin vasta siellä paikan päällä ja sit mulle ei kerrota mitään, mitä muille tapahtuu. Niin. Koska joskus mä menin johonkin pressiin ja sanoin, että joo, että tällä kaudella Nikke, ja sit mä sanoin jotain ja sit tuottajat oli sinne silleen, että hei, ei, mä sanoin, että okei, okay. Ei kun ei tapahdukaan, mutta jollekin muulle. Joo. Mut nyt meillä kuvataan tätä leffaa, tai ilmeisesti sitä on kuvattu jo kuukaus. Mulla on siinä yksi kohtaus. Joka on tänään. Okei. Okay. Miten muuten meillä käy tänään? Eikö se aika tiukka peli? On, koska vastaan on hyvä ja meillä on aika... Meillä on, pois meillä on pieni pelaajapula. Sitten muutama semmonen vähän puolikuntainen. Mut anna tulos veikkaus. mä oon liian tätä pessimisti. Ei vaan. Optimistisesti mä sanon näin. Meillä on vaikee. Tää on niinku meille tosi vaikee peli. Ja siellä on kuuleman mukaan kaikki parhaat pelaajat vastustajalla. On tiukkaa, mutta sanotaanko näin, että mä laitan nyt itselleni tässä semmosen niin kuin tulostavoitteen, että lähdetään siitä, että peli päättyy 2-2, mutta jos mä teen maalin, niin me voitetaan 3-2. Maalit 4-2. Kyllä. Mä sanon näin, että mun joukkuekaverit auttaa siihen pisteeseen, että me saadaan tasapeli, mutta mun on pakko keksiä itselleni joku porkkana. Eli siis tää on niinku musta kiinni, että jos me tänään pistemenetyksiä otetaan, niin se johtuu siitä, että ei oo ollut jalka kuumana. Toi on ihan kova. Joo. Joo. Uusi mentaliteetti. Siis toihan on kaikista pahinta, että kaikki noi leffat ja kaikki sarjat ja kaikki musavideot, nehän tehdään niinku leikkauspöydällä. Tai niinku tää sun maideikin, sä tiedät. Niin sitä, kun sitä materiaalia on ihan älyttömästi. Esimerkiksi kun Tuntematon sotilasleffa, niin olisiko sinnekin ollut valmista matskua joku varmaan 7 tuntia, sit siitä leikataan puolet pois, niin yeah. Automaattisesti sieltä leikataan jotain niitä storylineja, yeah. Jotka sitten tekee siihen, että vaikka sä oot ollut isommassa roolissa, niin sit kuitenkin lopputuloksessa ei. Mulla on ollut esimerkiksi kerran silleen, että mä olin semmosessa yhdessä ruotsinkielisessä sarjassa, ja sit kun se ensi ilta oli, niin mä olin ihan, että no niin, että jes, että nyt mun vanhemmat ja kaverit pääsee kattoon, ja siitä oli leikattu se mun storyline melkein kokonaan. Siinä oli pari kohtausta, missä niissäkään mä en puhunut mitään. Joo. Tällaista se on. Et ikinä ei voi tietää, että mitä siellä tapahtuu. Nyt toivotaan, että sulla on tänään nyt Syke-leffa. Hei. Yksi kohtaus. Jos se jää leikkuriin, niin mä lupaan. Tää on niinku virallinen kannanotto multa, että mun sykeura oli siinä. It's done. Monta se ilu tekee tänään. Teetkö mä oon? Mä säästät se mulle. Vitsi, pitäisikö olla kiva kaveri? Mä haluaisin tehdä joka pelissä yhden maalin. Mut sit toisaalta on sun päivä. Mm. Jos sä haluat tehdä syön, niin mä voin säästää se sulle. Koska mä voin tehdä myös ensi viikolla. Mä ehkä säästän sulle ja ensi viikolla mä teen sit tänkin päivän edestä. Noniin, se on oikein. Hei, nyt me päästään Suomen Hollywoodiin. Koska tästä kun me käännytään, niin tässä on ensimmäisenä Salkkareiden studio. Oho. Tossa. Sitten siinä on kuvattu Tanssii tähtien kanssa. Ja sitten tässä on erilaisia studioita muuallakin. Täällä on kuvattu kaiken näköistä. Täällä me oltiin just kuvaamassa Käärien kaa yhtä juttua. Vähän jännittää kyllä, kun on ilmessis. Toivottavasti teemme ihan pieleen kohtaukset. Niin. Ja tonne. Ja tässä jää vielä hyvin aikaa. No niin. Pari minuuttia ja on maski. Täällä on jenki. Me kuvataan mun maideita täällä. Sorry. Mä voin näyttää tällä. Tässä on niinku kaikkia nää eri hahmoja. Aino, Nikke, Ilmari, Max. Hyvä kuva Lususta. Komea. Tässä on mun luotto Parran ja Tukan laitteja. Ei se. Moi.
Ja tässä on mun lappu. Mä en valitettavasti ehkä voi näyttää, että mitä mulla tuohon kirjoitetaan, mutta siis mulla on silleen, että kun tuodaan potilasta sisään, niin mä kirjoitan tähän, koska kyllähän ne oikeastikin lukee tästä. Mm, eihän ne voi muistaa ulkoa niitä. Jep. Sitten jotkut kun on opetellut ulkoa, niin sit mä oon silleen, että ei se ole niinku mahdollista, että jos sulla on 10 eri potilasta päivässä, että sä muistasit ne, niin siksi ne pitää lukea tästä. Ja jotkut väittää, että on sen takia, että mä oon laiska, mutta mä oon todella mukana. Sä oot vaan fitsun. Kiitos Elsi. Aina kun mä otan kuvaa. Okei, Elsi, meillä on muuten kaikilta tyypeiltä kysytty, että Jannesta yksi huono ja yksi hyvä puoli. Ai niin. Janne on aina ajoissa. Se on muuten totta. No sit se huono. Huono Jannessa on, mä mietin. Sillä on tosi itsepäinen tukka. Itsepäinen tukka? Okei. Se on. Se on tosi itsepäinen. Mä otan ton. Yes. Kiitos. Eli nyt tulee perinteinen. Miks oikeesti kysymyksiä kansalta? On, ja siis hyviä. Kuvaile ensimmäisen salkkarikuvauspäivän fiiliksiä. Mä muistan aina sen, kun mulla oli Mikko Parikan kanssa. Oli mun ihan ensimmäinen kohtaus. Jännitti siis ihan. Mut sit mä muistan, että ihan ekojen päivien joukossa oli tämmönen, että mä olin tyyli ilman paitaa, niin mä just ennen kuin mä menin settiin, niin salaa siellä jossain nurkassa tein vatsoja ja mä olin ihan Muista, mä katsoin peilin katsoin. Tiedätkö, että on tällaisia. Mut nykyään on silleen, että sit vaan niinku on. Niin. Ei enää en jaksa stressata niistä. Mut mä muistan, että sillä oli... Sä oot niin hyvässä kunnossa, ei tarvi stressaa. Eikä ole. Tämä on mielestäni hyvä, koska sä oot vaatimaton, niin kerro, minkälainen olet viidellä sanalla? Innokas, heittäytyjä, sit mä oon kuullut, että energinen. Mä koen, että mä oon ehkä, mä en tiedä, muista, mitä ero näillä on sympaattisella ja empaattisella, mutta mä ainakin pyrin siihen kannustava. No niin. Miten voit olla noin hauska äijä? Okei, kuka tää oli? Mikael Almeen. Pelasi Ilveksessä, nyt pelaa Interis nykyään. Okei, no hei, Interis tuli just mun lempijoukkue. Niin. Ei, mä en pysty tohon sanoa mitään. Joo. Hyvät geenit. Mun faija ja mutsi, ne on kyllä ehkä aika hauskoja. Mm. Ne ei ite vaan taju sitä. No odotan tää vielä, pääst kehu sun liigauraa ja tämmöstä. Mut miten päädyit Killaan ja mitä futistaustaa sulla on? No, siis mähän oon pelannut koko mun elämäni futista. Pelasin ekat tyyliin 13 vuotta, tai siis 13-vuotiaaksi asti Vespissä, Vesivahdella. Sitten menin Lempäälään, Lekiin, ja sit mä olin aina sitä mieltä, että mä oon kyllä, ainakin haluaisin niinku vähän parempaa joukkoa vielä, kun se oli semmoista niinku Tottin tyylin Peilunmäen niinku kakkoskiväriä. Ja sit mä olen pelaa futsaalia. Ja sitä me sitten pelattiin silleen niinku tosissaan. Et se oli hauskaa. Millä sarjatasolla? No, mä pelasin pari kautta ihan liikaa. Maali pörssin aika korkealla. Okay. Ei, mut siis viimeksi mä oon pelannut futista Veslauden Viisan kutosdivarissa. Se olisi kunniakasta, jos mä voisin lopettaa muuran killaan. Sama homma. Mennään kuvauksiin. Moi, Ilari. Hyvä. Hei, Ilari. Leena, me ollaan kysytty kaikilta, jotka on tullut mun päivän aikana vastaan, että yksi niin kuin negatiivinen, yksi positiivinen asia musta. Risoja ja ruusia, nyt saa antaa. Sä joskus puhut vähän liikaa. Onks toi kumpi toi oli? Mä aina annan ensin negatiivisen. Kiitos. Sitten positiivinen on se, että sä oot aivan hurmaava ihminen, vaatimaton ja rakastettava. Ai Leena, sä oot niin ihana. Minä, kun tää oli sinun date. Tän takia, me olemme just puhuneet, että kun täälläkin on niin yllättävän nopeasta aika mennyt, niin. Että mäkin oon ollut jo 5 vuotta täällä, niin silleen, että tässä on syy, minkä takia ihmiset... Sen takia sä oot täällä. Ihmiset on ihania. Niin. Onks siellä Mun täytyy mennä. Sun pitää mennä. Ja mä olin just kysymässä, että joko siellä on niinku jengi pois. Mm. Kylläpä nyt tulee vasemmalta ja oikealta tässä. Mestä riekuttuu itsekin. Mut Sebu, nyt kun tulit, niin sun pitää sanoa musta yksi negatiivinen ja yksi positiivinen juttu. Hyvä juttu on se, että tietää, kun tekee jäväkään hommia, ei ole yksi Urpo. Joo, totta. Ja sit se negatiivinen on se, että silloin ei voi olla yksi Urpo. Totta. Tuo on kaikista pahin riski laittaa muuten Sebu samaan aikaan kohtaukseen. Ja tänään me tullaan todistamaan sitä. Paitsi ei ehkä välttämättä tässä, mutta sit myöhemmin leffois. Äijä kyllä saa, mä lupaan, että sä saat ensi iltaan kutsu. Saanko? Saat. Sitten sä voit ottaa sinne jonkun kivan tyypin mukaan. No niin. Nyt päästään katsomaan.
Hei, mennäs käymään katsoa eka mulle kaikista tärkein paikka. Eli tätä pitkin me tiedän. Tämä on muuten hauska, kun tästä näyttää, jos sä rajat sen hyvin. Mm. Niin silleen, että on niinku ihan aito. Niin. Mut sit just silleen, että kun sä katsoo tänne ylös. Niin sit silleen, se on niinku ainut, mistä näkee, että ei. Moro! Kato, näitä päästään kohta työntelemään. Ei vitsi, se on sun ainut homma. Sitten tässä käännetään. Meikä luettelee taas silleen pala. Näin. Ja nyt yleensä me pysäydytään. Sitten täällä on joko äänipuolittaja niinku juoksee tässä vierellä. Tai sitten saattaa tuolta ylhäältä olla tälleen huomittamassa. Sitten me täällä kierretään ja sitten täällä on näitä eri. Täällä on yksi joku. Tällä mä aina pelaan. Se on aina ykkönen. Mä teen aina sellaisia, että mä otan niinku tällaisen täältä, jos mä oon menossa apteekkiin. Niin mä voin aina mennä siihen silleen, hei, et mulla on tää ykkönen, nyt 32 sorja, mut niinku ohitettu. Mut tällainen tää on, tää mesta. Kyllä se illuusio saa. Se on muuten nyt tällainen, kun pääsee esittelemään, niin mä oon ihan innoissaan. Niin. Koska siis tää on silleen, että kun tää viettää joka päivä aikaa, niin sit vähän tää niinku hukkuu jo. Mut sit kun tulee just porukkaan, että tää on ihan uusi juttu, niin... Nyt ei voi enempää näyttää. Kaikki muut on kielletty. Stop the press. Haluatko, että mä teen jonkun semmosen, tiiätkö sä? Okei, tälleen. Sehän pitää vielä sit ajaa silleen, että saa he hyvin leikattua. Nyt ollaan Sykkeen kuvauksissa ja seuraavaksi Jätkäsaarissa. Äärettömän mukava päivä, äärettömän mukavassa seurassa takana. Nyt mennään itse asiaan. Se on pelipäivä. Ollaan tultu Jätkäsaareen Halagilla. Ilari! What up? Mikä meininki? Moi. Moi. Ilari! Moi! Mulla on yhteiskuva sunkaan, kun sä annoit pizzaa. Onko? Ai kova. Mä olin kohta peli. Tsemppi. Kiitos. Katon jengi huutaa heti. Joo niin, mä hoptaan tätä. Kirjoitan. Mä oon täällä kirjoitettu. Eli 2 maalii. Jees. Sä tajus tätä elämää, sä onnistut ja sit se on tätä. Sinä kanssa. Onko sä pystynyt muuten viikkoa liikkua sille ulkoa? En oo oikein pystynyt. Sulla on probleema. Mä seuraavana yönä jouduin treenaamaan tätä nimikirjoitusta, mä tiesin, että sitä joutuu jakaa niin paljon. Sitten kun mä en osaa oikein. No niin, me mennään ottaa läpi. Järkeä, mä tuun pelin jälkeen pois, että se on hyvin tärkeästä asiasta. Sairas. Eikö se ole? Sairas. Respect. Katso, kun on mun pisteen, kato. Okei, näytä joku kyllä. Mä yritän tosille, että se näyttää. Okei. Tommosen tosta. Joo. Miksi se onkin silleen, että se ei olisi pitänyt niinku puhua sitä, että tänään on niinku joku my day, koska heti jo... Totta, hirveät paineet. Aurinko paistaa vettä sitä. Futis romantiikkaa. Jengi tullut... Tulee... Mitä? 800 kattoo nyt jo. Tänään tulee pari mun frendiikin kattoa. Oi, se on aina. Mä oon se stasti. Mä pelaan ainakin parhaiten, jos joku tuttu kattaa. Mä oon sanonut kaikille, mä oon sanonut mutseille ja kaikille, että mutseille ja faijoille ja joo. Kaikille kahdelle kaverille, että tänään on mun my day. Että... Ei vitsi, ja kaikki pääs paikalle. Ei, yksikään ei ole tulossa. Moro! Moi. Moi! Taas videolla! Mä juon! No niin, klikkaa. Kolme häkkiä. Kolme vai? Okay. Jätetään jollekin muullekin vähän. Ei, mä olin just silleen, että... Älä jätä roikkuu, bro. Miksi ei me otettu enempää mun jotain skillsivideoita tohon alkuun? No, ei kun mä just mietin, että nyt mun pitää vetää tossa pelissä. Thank you, sir. Hei. Tälleen dunkku on pelannut jo monta kymmentä vuotta. Niin, mut kun toisilla, kaikilla on vähän tommosia erilaisia rutiineja. Niin. Mikä sulla on semmonen rutiini, semmonen niinku vähän oudompi? Koska mulla on yksi, joka tuli itse asiassa puheeksi tällä viikolla Kyllissä. Mä en pidä sitä enää outona, mutta mä käytän aina boksereita väärin. Mulla on kyllä ehkä, mä käytän aina pelipäivän slaattan boksereita. Okei. Okay. Niinku en enää pelis, mut silleen pelipäivä. Onko se Aatut Z? Oh. Joo, noin. Viimeiset miettivät, että kohta mennä, jännittääkö? Jännittää ihan hulluna. Mä en tiedä miksi, mut siis tää on ihanaa. Siis se on ihanaa, kun se lataus purkautuu tuohon kentälle. Ei mua sinne tärisytä ja eikä usko, että se näkyy, mut itellä ainakin mielessä. Mut jokaisessa pelissä vähän pitää jännittää. Jos sua ei jännitä yhtään, niin sua ei kiinnosta. On toi komea jätkä. Hyvä. Onko? Let's mennä, broidi! Let's go! Klikkaa tohon. Ja mä haluan tohon linssiin myös. Hyvä yleisö! Kovi joukkue! Killa! Se! Klippo! Keskeistä joku
Kattoo, tulee keskiviikkona sitten taas. Silloin me otetaan 3 pistettä. Keskiviikkona vai jossain toisella puolella Suomeen? No? Jossain... Oh damn! Joku no, mihän joku puoli tuntia. Häh? Eihän me sinne lähdetä. Voit sä tän nimen mukaan? Ei, mutta Ile, mä voin kuvaa. Mitä mä sanoin tänään, että paljon peli päättyy? Sä sanoit, että se on 2-2. Mä sanoin, että se on 2-2. Mä uskoin kyllä, mutta mä tiesin, että täällä on kova jengi A-junnuja, niin sit se on aina paha, kun tulee tommosia nuoria härkäsiä jätkiä, niin juoksee meiltä jalat alta. Heittäkää sitä tänne, tää Cliff on my day. Ei oo se koko kerran, kun päästään. Ei, te ootte niin julkiksi. Kene kynä? Se on nyt Mike.
Tulee joka pelistä maiden, niin mä koitan vähän vaihtelua, että nyt me ollaan voidettu joka peli, niin mä ajattelin, että vähän tasuria välillä, että niin jaksaa katsoa. Hei, mitä seuraavaksi? Chatti, mitä seuraavaksi? Ai niin, tää ei ole live. Olisiko tappia seuraavaksi tai jotain? Chatti, olisiko älää? Älää nextiin. Tuitko joku videolle mukaan? Moro katsojat! Tuohon, no mitä sitä sanomaan? Sä oot vanha tubettaja, sä voit lopettaa video. Joo. Hei! Tilakkaa kanava. Tästä napista. Tilakkaa kanava. Antakaa se ilmoituskilkutin päälle. Ja, vai mikä se on? Ja käykää seuraa somessa The Saarinen. Tuohon tulee linkki. Just näin. Joo, näin on.